Kyllä, se taisi olla vähän semmoinen homma, että pojat on terveessä ja kun ei täällä tämmöistä puhuu, että se ei se minun nuoruudessa mitään tuolla hitusvinkuloissa ei ole ollenkaan puhuttu, että pelattiin vaan pleikkaria. Joo. Niin. Miten? Joo. No ei, se nyt tota on niinku... Mä muista otin auto tuosta tuulettua ja se on kaliksi. Mä maksoin pirusti. Tuulehdin, tota niin, mutta kyllä se on hirviä homma itse johto, eikä ruveta sitten laittamaan, kun minä en tajunnut sitä tietokoneessakaan mitään.